Moi, mä oon Kaitsu. Tänään tutustutaan kiinteistön salaojajärjestelmään. Huomioi pihan kaltevuus poispäin rakennuksesta. Ja täältä rakennuksen kulmaltahan löytyy salaojajärjestelmän tarkastuskaivo. Näin avaat salaojajärjestelmän tarkistuskaivon. Voit käyttää sorkkarautaa tai magneettia. Tarkasta kaivon sakkapesän puhtaus ja että vesi virtaa oikein. Harvemmin veden virtauksen näkee, mutta salaajaputkien päät, tulo- ja menoputket olisi oltava näkyvissä, eli veden pinnan yläpuolella. Mikäli putkia ei näy, eli ovat veden alla, niin vesi ei pääse virtaamaan, eli salaojajärjestelmä ei toimi. Syynä on tukos, joka on tutkittava ja avattava. Kaivoa sulkiessasi muista puhdistaa kaulus, jotta kansi asettuu tiiviisti paikalleen. Näin suoritetaan kiinteistön salaojajärjestelmän tarkastus. Ongelmatilanteen kohdatessa ole yhteydessä LVI-asiantuntijoihin.